Moikka kaikki, kanavalle. Kissa on nostettava pöydälle. Turkulainen valtuutettu toivoo keskustelua halan lihasta ja poikien ympärileikkauksesta. Turkulainen kaupungin valtuutettu Muhis Asisi kokoomus toivoo, että Turussa käydään perinpohjainen keskustelu lihasta. Kaupunkilehti Turkulainen käsitteli halal teurastuksia keskiviikon lehdessä. No että Suomessakin sitten tällaista. No hyvä tietää, että tollasikin tapahtuu Suomessa. Asi ottaa, että Turussa asuu jo 9000 muslimia määrä kasvaa nopeasti. Siksi kissa on nostettava nyt pöydälle. Muslimit tarvitsevat Turussakin lihaa. Meidän pitää keskustella, miten se saadaan. Me voimme tehdä halalihan tuotannosta bisnestä, hän esittää. Halalteurastus ei ole sen kummempaa kuin juutalaisten koserteurastus, mikä sekin on laillista Suomessa jo pidemmän aikaa. Ne eivät ole käytännössä ju erot juurikaan toisistaan. Halalteurastuksen vain siunaa muslimitaustainen henkilö. Eläin tietysti taidotetaan ensin aivan niin kuin Suomen laki vaatii. Asisi pitää tärkeänä, että muslimille levitetään tietoa siitä, miten eläin kuuluu teurastaan ja mistä laillisesti tuotetta halalihaa saa. Tiedonpuute voi olla yksi syy siihen, että laittomia halalteurastuksia tehdään. Toinen asia, josta Asisi toivoo julkista keskustelua, on poikien ympärileikkaus. Enemmistö muslimeista ympärileikattaa poika lapsensa. Tätäkin ovat juutalaiset tehneet Suomessa luvallisesti jo pidemmän aikaa. Näistäkään asioista ei ole paljon puhuttu. Kissa pitää nostaa pöydälle, jotta ihmiset eivät enää vie poikalapsia ulkomaille ympärileikattavaksi. Siellä se on vaarallisempaa. Sama pieni operaatio voidaan tehdä esimerkiksi Turussa niin, ettei pienelle poille tule riski Asisi sanoa. Hän arvioi, että myös poikien ympärileikkauksista voi tehdä kannattavaa liiketoimintaa. Nykytilanteessa vanhemmat saattavat maksaa ulkomailla tehtävistä ympärileikkauksista tuhansia euroja. No, mun mielipide on se, että poiku ei tarvitse ympärileikkauttaa. Ainoa, missä mä oon Asisinkaan samaa mieltä, on se, että kissa pitää nostaa pöydän, että noista pitää Mutta se, että Asisin luulee, että siitä poikien ympärileikkauksesta voi tehdä jotain bisnestä, on täysin vitu, vitu ääliömäinen sanonta ja kommentti ylipäätänsä. Luetaan nyt tämäkin. Uskonto Turun valvonta, usko, että halateurastusta tehdään myös Turun seudulla. Halal- ja koseteurastukset ovat sallittu ainoastaan teurastamoissa, kun paikalle on tuo tarkastus Turun kaupungin valvonta Tiina Korte Mattila uskoo, että halateurastus tehdään myös Turun seudulla. Uskon, että se tapahtuu, mutta niitä ei tule viranomaisten tietoon, Korte Mattila toteaa. Korte Mattila tiedossa on Turun seudulta vain yksi halateurastukseen liittyvä tapaus. Tapaus sattui marraskuussa 2015 Raisiossa, jossa mies teurasti kolme lammasta, piltämällä niitä kaulatauke heittämällä jäännökset jätesäkeissä maastoon. Tapaus tuli ilmi, kun ulkoilija oli myöhemmin löytänyt jätesäkit maastosta. Oikeudessa henkilö väitti tainuttaneensa elämät lyömällä niitä niskaan puuesineellä. Ei isoa eläintä lyödä niskaan lyömällä tajuttomaksi saa kortella Mattilaa sanoa. Varsinais-Suomen oikeis antoi asiassa ratkaisu lokakuussa 2017. Vastaja tuomittiin eläinsuojelun rikoksesta ja äitellä rikkomista sakkorangaistukseen. Vastaja kertoi oikeudesta, ei tiennyt menettelyynsä olevan laitonta, sillä halalteurastus on sallittu hänen kulttuurissa. Turun seudulla tapahtuvien rituaaliteurastusten määrän on mahdollista arvioida, sillä vain murtoosa niistä päätyi viranomaisten tietoon. Muin todistettaviin tapauksiin alle törmännyt korttamattila toteaa. Oikeudessa tuomittu kertoo ostaneensa lampaat yksityisen mieheltä. Kortemattila mukaan lampan kasvattajalta on pyritty informoimaan siitä, että he eivät myysi lampaita, mikäli ostaja ei ole rekisteröitynyt lampaan pitäjäksi. tehdään pääosassa lampaille. Pääasiassa lampaille. Kortemattila näkee halateurastuksen eläinsuojelullisena ongelmana. Eläin tuntee kipua ja tuskaa, kun sitä ei ole taidettu asianmukaisesti ennen pistoa. Kaupunkilehti Turkulainen soitti tuomitulle. Puhelimessa hän kertoi nykyään ostavansa halaliansa Turun keskustassa sijaitsevasta halallian myyntiin erikoistuneesta kaupasta. Halalteurastuksia tehdään Suomessa. Tällä hetkellä neljässä teurastamossa halalteurastettujen eläinten lukumäärä on pieni. Yhdessäkään Turun seudulla olevassa teurastamossa ei tehdä rituaaliteurastuksia. Näin halalteurastus tehdään. Halalihaa teurastaa leikkaamalla eläimen kaulavaltimoa auki terävällä veitsellä, kun eläin on tajussaan, jotta liha, jo, liha olisi halalla. Tulee teurastajan olla muslimi. Juutalaisuudessa vastaavalla tavalla teurastettua lihaa kutsutaan kosherlihaksi. Eläinten teurastaminen, teurastaminen ilman tainutusta on kielletty Suomessa eläinsuojelulaissa. Laissa sallitaan tähän kuitenkin poikkeuksena teurassa, jos uskonnollisista syistä verenlasku aloitaan yhtä aikaa tainutuksen kanssa. Eviran tarkastuseläinlääkärin läsnä ollessa poikkeuskäytäntö on sallittu vain teurastamoissa. Eläinten tarviketurvallisuus Eviran mukaan monet elintarviketurvallisuusvirasto verran mukaan monet islamilaiset yhteydet hyväksyvät eläinten taimittamisen ennen verenlaskua ja käytännössä Suomessa tuotetaan halaliha ainoastaan siten, että eläin tainnetaan ensin ennen verenlaskua. Suomen pohjoismaista ainoissa jossa ei ole kielletty kokonaan. Lähteet eläinsuojelulaki Evira. No ne pitäisi kieltää Suomessa kiha kokonaan. Maassa maan tavoille mun mielipide. Kertokaa kommenteissa mielipiteitä.